kesää vietetään huhtari alakäytävillä ja katsellaan vähän, kun pojat treenaa. Miltä se näyttää, Pekka Tirkkonen, tässä vaiheessa? No, toista viikkoa mennään ja pikkuhiljaa pojat on tottunut tähän harjoittelurytmiin, niin ihan hyvältä näyttää ja hyvällä asenteella motivaatiolla pojat tekee hommia. Ja tämä on tietysti meille vähän pikkasen erikoislaatuinen kesä aikaisempiin verrattuna, kun ollaan aikaisemmin harjoiteltu huhtikuun alusta kesäharjoituksia. Nyt mennään oikeastaan 5 viikkoa yhdessä ja sitten tulee taas oma toiminen jakso, että erilainen kesä. Niin, erilainen kesä sen vuoksi, että oli pidempään pelattiin tuolla noin kunnon pelejä. Minkälainen nyt on, kun hieman on saatu etäisyyttä viime kauteen, niin minkälainen fiilis kokonaisuudesta on tällä hetkellä päävalmentajalla? No, totta kai, jos viime kautta vielä miettii, niin isossa kuvassa niin oli se hieno, hyvä kausi meiltä, että tasainen kausi ja hävitty kertaakaan 4 peliä putkeen ja päästiin pelaamaan mitalleista ja saatiin hienoja kokemuksia varmaan yleisö myös tuolla kisapuistossa playoff-peleissä ja tietysti semmoinen vielä jäi totta kai kytemään, jotain konkreettista jäi tuosta käsistä uupumaan ja varmaan se sitä nälkää vielä antaa meille ja uskotaan, että jonakin päivänä vielä sieltä sitten palkinto tulee. Pitikö tuota pronssiottelua käydä läpi joukkueen kanssa mitenkään erityisesti, vai onko jokainen käsitellyt sen pienen pettymyksen omassa päässään? No, pelin jälkeen siinä tietysti vähän käsiteltiin, keskusteltiin tai juteltiin ja tietysti siinä ei paljon sanoja ollut ja tunteet oli kuitenkin kaikilla aika pinnassa, pettymyksen tunteet just siinä, mutta niin tietysti kun aika meni ja pojat lähti kauden jälkeen reissulle ja valmennus teki oman reissansa myös siinä ja totta kai vielä käytiin läpi ja spekuloitiin, mutta niin nyt on taas katseet siirretty eteenpäin ja ne on niitä muistoja tuolla. Ja nyt kun katseita eteenpäin siirretään, niin ainakin sellainen haaste Saipalla on edessä, että taitaa lähes tulkoon koko ulkomaalaispelaajisto vaihtumaan. Minkälainen tilanne tämä on? No, totta kai se teettää paljon meillä töitä ja se on haastava tilanne ja viime vuonna onnistuttiin hyvin meidän ulkolaisten kanssa ja nyt toivotaan, uskotaan, että pystytään löytämään taas meille sopivia kavereita niille paikoille, että niin kyllä siellä ulkomailla pelaajia varmasti, että onkin ja riittää, tarjontaa on ja keskusteluja koko ajan tuolla käydään tiukasti ja uskotaan, että saadaan hyviä korvaajia niiden lähtiöiden tilalle. Tuossa hieman jo mainitsitkin, mutta ilmeisesti treenit on lähteneet erittäin positiivisella tavalla käyntiin. Ei tarvitse vissiin äijää paljon patistaa tekemään töitä. No joo, kyllä meillä on ollut jo tässä monta vuotta täällä Saipassa hyvää omaa toimista porukkaa. Ja nytkin ollaan ensimmäinen viikko, mentiin vähän niin kuin koko porukka yhdessä, mutta tällä viikolla sitten Huhtala Jussinkaan jaettiin porukat 4 ryhmää. Ja tavallaan sellaisten ominaisuuksia muiden mukaan, mitä pitää kehittää, että sillä tavalla tämä harjoittelu on varmasti järkeistynyt sieltä vuosikymmenien takaa, että niin nyt mennään pienissä ryhmissä ja pojat tekee paljon omaa toimista, totta kai me aina seurataan ja ohjataan siinä vieressä. Niin, tämä kesäharjoitteluhan on sellaista, että siinä valmennuksella on enemmän ehkä yhteistyötä nimenomaan fysiikkavalmentajan aikaa enemmän, mutta mikä on päävalmentajan, fysiikkavalmentajan tai ylipäätään valmennuksen roolitus näissä kesätreeneissä? No, kyllä meillä totta kai yhdessä suunnitellaan ja mennään ja Huhtala Jussi sitten päävastuu tästä kesätreeneistä kantaa. Mutta yhdessä me kuitenkin kaudenkin aikana jutellaan ja tehdään ja totta kai sitten meikäläinen totta kai hyväksyy ne kaikki päävalmentajana sitten, mitä Jussi on tuossa tehnyt. Ja kyllä Jussi tekee erittäin loistavaa työtä ja pelaajat tykkää, täällä on monipuolisia hyviä harjoituksia ja kehittää fyysisesti pelaajia. Miten sitten tuossa aloitettiin treenit testeillä tietysti, niin oliko siellä mitään yllätyksiä joukkueen sisällä? No, ei ihan täysiä testejä nyt tehty, mitä ollaan joka vuosi tehty, kun kausi on alkanut. Tehtiin vähän mitä haluttiin nähdä ja kyllä se niin kuin lähtötaso on ihan vähintäänkin samassa, mitä viime vuonna on. Että niin ihan, ja uudet pelaajat on kuitenkin näyttää, että on töitä tehnyt hekin aikaisemmin, että niin ei ole sellaista pitkää matkaa kirittävänä. Mitäs tämä kesä rytmitetään, eli millä aikataululla Saipa treenaa nyt ja milloin sitten mennään jäälle vihdoin? No, nyt mennään 5 viikkoa yhdessä viikkoinen juhannusta, viimeinen yhteinen harjoitus siinä ja vielä juhannusviikolla meidän nuoremmat pelaajat harjoittelee 4 päivää siinä. Siinä ja sitten siitä viimeistään hekin pääsee omatoimiselle jaksolle ja sitten heinäkuun 28. päivä niin tullaan takaisin omatoimiselle jaksolta ja sitten sillä viikolla testataan joukkuetta taas ja aloitetaan jääharjoittelu. Mutta kun jääharjoittelu alkaa, sitten alkaa harjoituspelit, niin siellä on tällä kertaa CHL-pelejä edessä. Minkälainen valmennusjohdon ajatusmaailma on tuo CHL? Miten paljon lisää se tuo tuohon harjoituspelikaudelle?
No kyllä se ilman muuta on positiivinen asia meille, että päästään pelaamaan erilaisia joukkueita vastaan, päästään pelaamaan sellaisia pelejä, missä on kuitenkin kova panos, että niin se aina kehittää joukkuetta ja päästään uusiin paikkoihin pelaamaan, saadaan olla yhdessä vähän vieraassa paikassa ja uskotaan, että se varmasti niin kuin tuo joukkuetta tiivisti yhteen, kun tuolla Euroopassa reissillä pelataan. Oletko ehtinyt vastustajia yhtään vielä katsomaan, että minkälaista joukkuetta sieltä löytyy? Ainakin Zug varmasti nousee esille Jussi Markkasen vuoksi. No joo, ilman muuta. Eli kun tämä saatiin tietää, niin Jussin kanssa juteltiin ja Jussilla on varmasti hyvät tiedot Zugista ja Saksan mestari, yllätysmestari Ingolstadt sieltä, niin tyypillinen saksalais-pohjois-amerikkalais sekoitusjoukkue, että ruotsalainen valmentaja näytti olevan siellä ja Niklas Sundblad, joka on palannut myös Suomessa. Ja varmasti semmoinen suoraviivainen pohjois-amerikkalainen joukkue tulossa. Ja tietysti tuo tsekki joukkue Vitkovitse, niin tyypillinen tsekki porukka varmasti, että vielä oli ainakin näytti rosterilla aika vajaa siellä, että niin ne seurataan ja katsotaan, mihin sekin kehittyy sitten. Mutta varmasti niin on kovia hyviä joukkueita. Meillä on vahvassa erilaisia joukkueita, mutta kuitenkin näkisi, että meillä on hieno mahdollisuus päästä sitäkin eteenpäin vielä. Jees, kiitoksia.